Terve kaikki Papparainen Paanalla YouTube-kanavan seuraajat. Tämän videon teema olisi semmoinen, että meidän pitäisi naittaa tähän aseeseen tämä tähtäin ja siitä välistähän puuttuu tähtäimen jalat. Jalosessahan on 17 millin kiila sama kuin tikassa ja sitten tässä Vector Opticsin tähtäimestä, mikä olisi tarkoitus tähän sitten nyt pistää tuohon tähän jalosen päälle, niin siinä olisi 34 millinen toi runkoputki. Ja täällä on tosiaan, niin kuin sanoin, niin 17 millin kiila, joka on samat kiila kuin tikassa. Ja ajatus oli, että se olisi mahdollisimman kotimainen, että tämä ase on niin kuin hyvin pitkälle kotimainen. Ikävä kyllä noita tähtäimiä, kiikaritähtäimiä ei kotimaisia saa. Että semmoisia tuossa on aidosti valmistettu niin kuin Suomessa. Mutta tällä videolla me keskitytään nyt vain ja ainoastaan näihin tähtäimen asennusjalkoihin. Millä se saadaan laadukkaasti ja hyvin asennettua tähän aseeseen, eli tähän jalosen kehykseen. Nettiä selasin ja etin tosiaan kotimaista vaihtoehtoa ja sieltä bongasin sitten tämmöisen Osuma Productsin Made in Finland. Osuma jalustallinen kiikarijalka, tikka 34 milliä keskikorkea. Tämä olisi nyt tämä jalka, mihin mä päädyin. Ja tästä paketista voidaan sen verran lukea, että Osuma Products High Quality Products from Finland. Paketista takana voin semmoisen runon lukea tässä tavallaan heidän niin kuin Osuman tavallaan niin kuin tämä pieni historikki. Niin mä voin tässä lukea tämän. Että suomalaisen Osuma Productsin tuoteperheen juuret ulottuvat 1900-luvun alkupuolelle, jolloin yhtiön perustaja, innokas metsästäjä ja kasaampuja kehitti kiikarijalat vastaamaan omia tarpeitaan. Myös sama ideologia vaikuttaa yhä jokaisen suunnittelemamme ja valmistamamme tuotteen takana. Opimme omasta ampuma- ja metsästyskokemuksistamme ja kuuntelemme muiden metsästäjän tarpeita. Tuoteperheessämme on jo yli 150 tuotetta. Kaikki osumatuotteet suunnitellaan ja valmistetaan Suomessa, taataksemme parhaan mahdollisen laadun. Joo, katsotaanpa vähän tarkemmin nyt sitten, että mitäs tämä paketti sisältää. Alustat, kansi ja ruuvit. Materiaali näyttäisi olevan näissä alumiinia ja nämä kiinnikkeet ja ruuvit on niin kuin terästä. Ja nämä on niin kuin tietenkin kaksiosaset, mutta on aika tiukka sovit. Joo, ja se mikä niin kuin näissä niin kuin tavallaan niin kuin vaikuttaisi tosi hyvältä, että kun se on jyrsitty tämä näiden liitos tavallaan tämmöiseksi soikeaksi, niin tämä ei niin kuin voi mennä asennuksessa vinoon, vaan se asemoituu tämän etulaidan kanssa niin kuin ihan täydellisesti. Ja täältä sitten tosiaan kiinnitetään tämä alapala tähän jalustaan niin tuolla kuuskolla ruuvilla, joka on tässä pussissa mukana. Ja todennäköisesti mä laitan itse tipan liimaa. Olisiko se nyt, jos väärin muistan, niin on käyttänyt sitä Loctatin 243, semmoista sinistä. Sen saa sitten irtikin myös, että se ei liimannut niin kovaa. Ulkonäöllisestikin, jos miettii tätä, niin tämä on kyllä aika makeen näköisesti jopa niin kuin työstetty. Tämä on, niin kuin, on aika hyvän näköinen jalka. Kokeillaan että käykö se tähän suoraan. Työnnetään tuohon. Jaha. Täytyy tehdä pieni mittausoperaatio ja katsoa, että käykö sä nyt kumminkaan heittämällä. Eli tuo olisi 551 ja sitten katsotaan tästä 491. Tämä nyt ei kuule niin tähän jaloseen heittämällä käy. Täytyy ottaa yksi puhelu kaverille ja jos ei se auta, niin sitten soitetaan vielä Olkkoselle ja kysellään vähän tätä juttua, koska kaveri sanoi, että tämä meni heittämällä, kun hän oli ostanut tämän saman alustapalan. Ja siinäkin oli paketissa lukenut tikka. Mä otan pari puhelua ja katsellaan, miten tämä homma jatkuu.
Joo, puhelut olisi nyt otettu ja siinä kävi semmoinen juttu, että kaveri sanoi niin, että se meni heittämällä, ei ollut ongelmaa. Ja soitin sitten tuonne Olkkoselle, mistä nämä tilasinkin ja sitä juteltiin vähän aikaa sitä hommaa. Ja he on muuttanut tätä niin kuin jossain vaiheessa tässä lähiaikoilla muutettu sitä ja hän sanoi niin, että tämä latta, kun tässäkin on tämä ruuvimeisselin lattakanta, niin se on niin kuin parempi sitten tähän tikka T3 ja T3X ja se vanha malli, missä oli 6-kololla tämä niin kuin rekylistoppari, niin se kävi sitten näihin jalosiin heittämällä ja se kävi myös tikkoihin. Niin ei ota tästä sen enempää ressiä, mutta tämä olisi niin kuin hyvä tiedostaa sitten, jos jaloseen näitä sitten alkaa näitä asentaa, niin ton rekylistopparin kanssa joutuu sitten vähän jumppaamaan. Mutta joo, katsotaan, miten mä tämän nyt ratkaisen, että viilaanko mä niitä viilaamaan puoli milliä kapeammaksi, että se mahtuu tuohon rekylistoppariin, vai onko mä tuohon sitten pienemmän sitten, kun se on jengalla, niin joku sopivampi sitten. Täytyy katsoa. Joo, pieni varoituksen sana. Ne on muuten liimattu kiinni ja pistin ihan tuossa ruuvipenkkiinkin kiinni ja kokeilin. Tuntuu, että ruuvimeisseli ajoaa, että se on niin kovaa kiinni. Niin, koska se on se liima, niin se vaatii sitten joko pakastamisen tai lämmittämisen. Ja mä pistin tänne hetkeksi pakkastekaappiin ja sitten se heltisi se liima. Eli siinähän kaikki metallit kutistuu, niin se myös sillä tavalla nyt sain ton auki. Ja katsellaan miltä tää näyttää tää rekylistoppari. Joo, sitten voitaisiin tästä kipata tämän pussin sisältö. Eli nämä ruuvit tuohon vaikka. Ja täällä on niinku 2 tämmöistä vähän järeämpää ruuvia mukana. Ja nämä on niinku tarkoitettu tähän alustan ja tämän alapalan yhdistämiseen. Ja viinaahan pitää aina olla lähellä. Niin. Ja vaaleanpunaisessa muodossa vielä. Niin. Itse olen käyttänyt 243 Loctitea. Tämmönen pieni tippa. Joo. Sen verran voisin tuosta mainita, että tuosta paketista en löytänyt minkäänlaista tietoa tämän alapalojen, tämän liitosruuvin momentille. Niin mun pitää nyt vähän hatusta vetää vaan tommosella tuntumalla. Mutta se kannattaa sitten, jos tämmöiseen päätyy, niin sitten vaikka selvittää ihan valmistajalta tai Olkkoselta. Että joo. 3 newtonia, sen verran mä laitoin. En tiedä, onko se oikein vai, mutta se tuntui niin kuin sopivalta, että oli semmoinen fiilis, että kyllä se on kiinni. Ja sitten kun siellä on se tippa liimaakin. Ja päätin nyt niin, että pyöritin ton rekylistopparin tuolta pohjalta kokonaan pois. Ja tämä ensimmäinen asennus tästä tehdään ilman rekylistopparia. Että tässä alkuvaiheessa voisin laittaa sillä tavalla, että tämä kehyksen aukko tavallaan määrää sen, mihin kohtaa tämä asemoituu. Eli näistä pyyhkästään näistä tähtäimen näistä rengasjaloista ja kitkapinnoista niin rasvaveke ja sitten on tehnyt sama operaation tähän näihin liukuputkiin tai tähän niin kuin tähtäimen. Onko tämä nyt se asennusalue vai mikä tämä nyt on? Ja sen jälkeen tämä tähtäin vaan tiputeltaisiin tähän paikalleen ja kannet paikalleen ja joo, ei ollut ylimääräisiä ruuvejakaan. Jotkut valmistajat laittaa 1 tai 2 ylimääräistä sitten tähän, että jos jostain syystä häviää tai asennuksessa tapahtuu joku vahinko tai teet sitten semmoisessa ympäristössä, että
tipahtaa jonnekin laudanraosta jonnekin Huitsin Nevadaan, niin ei tarvitse sitten heti olla tilaamassa uusia. Ja tässä asennuksessa on erittäin tärkeä, kun näitä tähtäimen niin kuin näitä tai niin kuin tähtäintä asennetaan, että kun se lopullinen kireys tulisi sitten, niin näissä molemmin puolin olisi sama väli, niin ettei se kanita, niin kuin, että toinen puoli on litteenä kiinni täysin ja toinen puoli irvistää, niin semmoinen, niin kuin, silloin sä kaipaat ikävyyksiä ja saattaa niin kuin jopa vääntää runkoputkea. Ja sitten jos se vääntää runkoputkea tai klommolle jopa, niin silloin siellä siis, ne ei toimi tähtäin. Siinä on semmoinen riski sitten, että se tähtäin ei oikeasti toimi. Siellä joku juttu on jumittaa ja kanittaa, että ei niitä tarvi millään mikrometrillä alkaa mittaa niitä, mutta silmämääräisesti kun alkaa kiristää, niin katsoo, että molemmilla puolilla on saman verran sitä rakoa. Ja sitten kun kiristää, tekee sitä lopullista kiristystä, niin ristii vielä kiristys. Eli tasaisesti, ettei niin, että runtaa yhden vaan pohjaa ja se on hyvä ja sitten alkaa kiristää seuraavan pohjaan, niin se ei ole hyvä tapa, vaan niin kuin, ristikiristys aina, ihan sama kuin autorenkaita asentelee. Niin jos olet joskus asennellut, niin tiedät mistä puhun. Nyt taas kiristelty hempeästi tämä tähtäin niin paikalle, että se siinä pysyy, mutta ei ole niin kuin millään tavalla kireä. Ja siinä on se idea nyt, että sit voi kokeilla sitä niin kuin vähän suoruutta, että niin kuin liikkuu tässä tahmeesti tämä tähtäin, että sitä voi niin kuin liikuttaa. No taaksepäin mä en sitä nyt saa enempää, mutta mä kattelin niin, että hyvin todennäköisesti tässä tapauksessa se niin pitkälle kuin tämä tulee, että mä jätän tuonne millin vaan tasasta, että mä tiedän sitten tasan tarkkaan, että se on, tai sitten voisin ihan peruuttaa ihan aavistus vielä jopa noin. Et nyt mä tiedän, että se on kumminkin tuossa tasaisella putkella, että se ei lähde niinku tuohon laajenevaan osaan, että siinä on nyt puoli milliä näkyvissä. Niin sitten yleensä mulla ampumaradalla sit se, kun ampuu eri asennoista, niin sitten se vasta se lopullinen asennus, niin mä en koskaan laita tässä vaiheessa tähän niin kuin tähtäimen kansiruuveihin, en laita liimaa. Sitten kun se on löytänyt sen tähtäimen, niin kuin paikka on löytynyt, niin sitten mä otan yksi kerrallaan ylös ja pistän tipan liimaa, kiristän sen sitten momenttiin ja sitten sillä tavalla ristikkäin taas silloin. Mutta jotenkin ihan nopea fiilis olisi, että etäisyys voisi olla tossa. Mutta se sitten tosiaan niin ampumaradalla sitten selvii se lopullinen. Niin. Nyt se pitäisi saada haettua semmoinen, että se olisi suora ja mulla oli tossa jossain jonkunnäköinen ankea vatupassi ja sitten mä käytän tätäkin vähän apuna, että saadaan toi tähtäin asennettua niin kuin ristikko suoraan. Et siinä on monta tapaa, että mä en ala sitä niin kuin sitten, että ei ole varsinainen opetusvideo sillä tavalla, vaan miten mä niin kuin olen sen tehnyt. Laittanut täältä tämän Mauserin sitten tuosta niin kuin kehyksen päälle ja sitten laittanut vatupassin siihen ja sitten tuosta kuplasta katsonut, että onko tämä yleensä tämä niin kuin ase suorassa. Ja teidän täytyy nyt luottaa muuhun vaan, että se kupla on vaakatasossa. Eli silloin tämä pöytä ja kehys on nyt niin kuin sit vatupassissa. Niin sen jälkeen sitten yksi tapa on täältä tähtäimen pohjasta. Tai yleensä, jos nämä säätönupikat ei ota, että se antaa mahdollisuuden, niin tämä tähtäimen pohja on niin kuin myös suora. Niin sitten mä oon siihen sitten laittanut vatupassi. Ja nyt se kupla on tässä laidassa, niin silloin mun pitää kallistaa sitä tänne päin pikkasen. Joo, nyt kupla olisi suorassa. Sitten mä voin vielä varmistaa vaikka tuon kehyksen, että onko se suorassa vielä. Se on keskellä.
Ja sitten voi korkin päältä keskeltä katsoa vielä, että ja se on ihan keskellä. Eli tämä olisi semmoinen suhteellisen nopea tapa saada se suht suoraan. Väli tavallaan olisi suhteellisen sama. Ettei toinen puoli. Kyllä näyttää aika hyvältä. Ne näyttää aika ok. Eikä siinä. Puhun tuosta välistä, mikä tuossa on, että sen voi katsoa molemmilta puolilta, että rengas kansi on niin kuin tavallaan niin kuin mahdollisimman tasaisesti siinä. Niin toi näytti hyvältä. Ei yli 16 inch poundsia, niin minä pistän tuohon Mä pistän tuohon 15. Tää on nyt se 15 ja en mä siihen enempää laita. Pyörittää vielä kerran ristiin ja katsotaan, että ja ampumaradalle sitten kun mennään kohistaan tämä ase, niin siinä niin sitten lopullisesti mä katson, että tähtäimen ristikko on suorassa ja sitten se etäisyys silmään on sopiva sitten, niin sitten sen jälkeen tosiaan mä teen sen lopullisen asennuksen niin, että mä nostan yhden ruuvin kerrallaan ylös ja laitan tipaliimaa ja sitten laitetaan momenttia. Ja sillä tavalla, kun yhden kerrallaan nostaa, niin se ei niinku vaikuta mihinkään, että se pysyy hyvin tuossa kohdillaan. Mutta nyt tässä asennuksen vaiheessa niin tuntuu ihan niin kuin hyvä fiilis tuli näistä Osuma-produktin jaloista, että ei näissä mitään ollut. Että ihan tässä vaiheessa vaikuttaa, niin kuin tässä vaiheessa voisi sanoa, että vaikuttaa ihan laadukkaalta jalalta. Ei muuta kuin kamat kasaan ja ampumaradalla ja jatketaan siellä harjoituksia. Joo, nythän me ollaan asenneltu nämä Osuma-produktin jalat ja on tässä jonkun verran jo ampunut, muutamia paukkuja on ampunut tässä ja kohistanut tämän aseen ja mun mielestä toi silmän etäisyys ja kaikki, niin tuntuu, että se meni niin kuin ihan kerrasta laakiin, että mun ei nyt tarvitse tehdä tälle yhtään mitään, että mulla olisi taulu 150 ja en ole sinne vielä ammuin tähän lähempiin matkoihin, niin ammutaan vaikka 3 paukkuu tonne 150 ja käydään sitten vaikka taululla katsoa, että ja nämä on harjoittelupaukkuja, nämä ei ole mitään kisapaukkuja, mutta äsken otin nopeudet, niin niissä oli joku 890 vauhtia, että ihan hyvin niin kuin tuuppas. Joo, 3 paukkua. Sitten yksi vielä.
Joo. Kyllä mun mielestä toi asennus meni kertalaakista oikein ja sen verran voisin sanoa nyt, että en meinaa nostaa näitä tähtäimen niin kuin kansia ruuvi kerrallaan ylös, koska mulla on se rekylistoppari-asia vielä kesken, niin sen jälkeen kun se rekylistoppari on siellä viritelty tavalla tai toisella, niin sitten mä vasta teen sen. Et mun mielestä tällä ei tarvitse mitään muuta kuin ampua nyt vaan. Kaikki tuntui ihan menevän kerrasta maaliin. Se oli hyvä homma. Ensimmäisen käyttökokemuksen jälkeen niin vahva suositus Osuman tuotteelle. No niin, mielenkiintoinen nähdä. No kyllä mä oikeasti näin ne tuossa, kun mä ammuin jo mihin osui, että 150 metriä on matkaa. Ja eiköhän me voida totea, että Osuma Productsen jalat on laadukkaat. Siinä on kolme paukkua osu tuohon.